Terve vaan pikkututkijat! Minun nimeni on professori Kuperkeikka. Ja olen miettinyt tässä muutamia kysymyksiä. Tässä on noisia hienonvärisiä liuoksia. Ja mietin tässä, että millä väreillä saa aikaan vihreän värin? Toinen kysymys, mihin toivoisin teidän apuanne, on, että mikä väri saadaan, kun sekoitetaan punaista ja keltaista? Kolmas ihmetykseni aihe on, että mitä värejä on sateenkaaressa?